äsken jäi tämmönen Annan ilmoitus huomaamatta, että Anna elää. No niin, nyt tiedämme senkin. Ja myöskin Annan elämä on arvokas. Sielläkin on elämä arvokasta. Siinä on monen väristä ihmistä. Kukaan ei ole laiton. Open window. Avoin ikkuna. Tuo mulle jäi vähän epäselväksi. Liberaali ja ylpeä. Mikä se on se viesti siinä asiassa? Jees. Live and love. Näinpä näin. Save lives, save lives. Suojele elämää tai turvaa elämää ja suojattua turvallista elämää. Joo, mutta eiköhän tässä sydämen sisällä pyöriskely ole. Nyt kohta käyty läpi. No borders, no nation, stop deportation, ruokaa ei aaseja, food not guns. Elikkä joo, ei rajoja, ei kansallisuuksia. Jotenkin tuommoinen ei kansallisuutta, no piirroksessa on jotakin hienoa, tai ainakin ajatusta, mutta ideaa. Tekstissä ei senkään verta. Ihminen vain on sellainen otus, joka haluaa ryhmäytyä. Ja mikä tämä on? Keep on being friend. Niin. Säilytä ystävyys. Säilytään ystävinä. Jep. No, eikä tämä sydämen sisällä pyöriskely nyt tältä illalta riitä ja palataan joskus taas jossain. Tää on hieno aukio, mä tykkään sitä.